One Direction oli kiistatta yksi 2010-luvun suosituimmista bändeistä ja yksi isoimmista poikabändeistä muutamaan kymmeneen vuoteen. Hittejä, ennätyksiä, loppuun myytyjä stadion kiertueet ympäri maailmaa ja fanihysteriaa. Nyt bändin perustamisesta tulee kuluneeksi 10 vuotta ja reunion-spessusta ja jopa comebackista on tässä lähiaikoina ollut puhetta, joten otetaan paljon täällä kans toivottu bändi käsittelyyn. Moro, mä oon Yle X:n musatoimittaja Katri. Mulla on tässä sarjassa käsittelyssä kiinnostavat artistit ja bändit, niin kuin nyt One Direction. Mega suosittu One Direction perustettiin laulukilpailussa ja siitä tuli menestystarina, joka sitten kuitenkin alkoi ehkä vähän hiipua, mikä kyllä tuntuu oikeastaan aika luonnolliselta, kun miettii, että mistä lähtökohdista bändi ylipäänsä perustettiin. Nyt BTS on tullut haastaa, mutta One Direction on ehdottomasti yksi maailman suosituimmista poikabändeistä ikinä edeltäjiensä Backstreet Boysin ja NSYNCin perässä, joten nyt katsaus One Directionin tarinaan ja että mitä täältä mahdolliselta comebackilta voisi odottaa. One Direction tuli tutuksi brittien X Factor-ohjelmasta. Bändi sijoittui vuoden 2010 kisassa kolmanneksi, mutta he ei kuitenkaan lähtenyt kisaan bändinä, vaan yksittäisinä artisteina. Nämä yksittäiset laulajat oli Louis Tomlinson, Niall Horan, Liam Payne, Zayn Malik ja Harry Styles. Kaikki oli hakenut ohjelmaan nimenomaan soloartisteina, mut sit he kaikki tippui kisasta pois, koska tuomari Simon Cowellin mielestä he ei ollut itsenäisinä artisteina silloin tarpeeksi vahvoja. No, sit vierailevana tuomarina toiminut Pussycat Dollsistakin tuttu Nicole Scherzinger kuitenkin ehdotti, että jos pojista kasaisikin bändin, laittais kaikki nämä tippuneet tyypit yhteen ja tekis siitä bändin. Ja niin sit tehtiin, ja he jatko kaikki edelleen kisassa, yhtä matkaa, yhtä suuntaa. You know, One Direction. Bändin nimi oli muuten Harry Stylesin idea. No, X Factorissa ei tullut voittoa, vaan kolmossia, mutta jo siinä vaiheessa suurta suosioa. Ja Simon Cowell näki bändissä myös tämmösen suuren suosion potentiaalia ja sainas heidät sit omaan levyyhtiönsä 2 miljoonan punnan diilillä. Simon Cowell usko, että bändissä on potentiaalia tulla yhdeksi planeetan isoimmista poikabändeistä. Ei se Simon ihan väärässä ollut. Jo ekasta sinkusta pystyi päättelemään, että tää tulee olemaan menestys. What Makes You Beautiful debyyttisinkku nousi heti ykköseksi Briteissä singlelistalla ja rikko myös Sony Musicin ennakkomyyntiennätyksen. Tää biisi kuultiin Lontoon olympialaisissa ja Britannian ääniteollisuus palkitsi sen myös vuoden parhaana brittiläisenä singlenä. No, tätä singleä seurasi eka-albumi Up All Night, joka julkaistiin 2011 marraskuussa Briteissä ja 2012 maaliskuussa Jenkeissä heti Billboardin albumilistan ykköseksi. One Directionista tuli eka brittibändi, jonka debyyttialbumi on ekalla julkaisuviikolla noussut Jenkeissä tämän halutun albumilistan kärkeen. Levy oli myös ilmestymisvuonna maailman kolmanneksi ostetuin levy. Sitä edellä oli vaan Taylor Swift ja myydyimpänä Adele. Eli melkoisen kova starttausvuosi. Directionerit ympäri maailmaa hyppäs heti bändin kelkkaa ja siitä tuli tosi nopeasti ilmiö. Samana vuonna tuli vielä ulos toka levy, joka taas heti ykkönen Jenkeissä ja Briteissä ja myös muualla. Mut toisaalta sit taas brittiläinen arvostettu musiikkimedia Enemy palkitsi One Directionin vuoden 2012 huonoimpana bändinä. Ei ehkä silleen mitenkään järsyttävän yllättävää, koska tuntuu, että usein just ton jäätävän suosion mukana tulee myös kovat vastareaktiot. Hyvänä esimerkkinä just nyt esimerkiksi Billie Eilish, josta nykyään kun vaikka videolla täällä mainitsee, niin heti tulee salamavauhdilla sellaista kommenttia, että Billie Eilish on niin yliarvostettu. Mut takas One Directioniin. Bändin fanitusleveli oli ihan omaa luokkaansa. Silleen just nyt ehkä jo BTS on samalla tasolla tai siitä menossa tai mennyt jo ohi, mut muutama vuosi sitten One Direction oli ehdottomasti se juttu. Intohimoiset Directionerit on pitänyt esimerkiksi paljon meteliä siitä, että saatais bändi Suomeen, flashmobeja, marsseja, netissä kampanjoita ja niinhän se bändi sit myös Suomeen tuli. Ja muuten ainakin muutama vuosi sitten maailman suosituin fanfiktio oli nimenomaan Directionerien käsialaa. Hei, tuli vielä mieleen fanitukseen liittyen, että just nämä kaikki fanien aikaansaamat teot, tapahtumat, tempaukset. Nyt tosi hyvänä esimerkkinä K-pop-fanien masinoiminen ja tää kaikki netti- ja someaktivismi. Nämä on kaikki aika isoja juttuja, aika siistejä juttuja. Eli ei todellakaan kannata, ei pidä aliarvioida tämmöstä fanituskulttuuria. Hype oli hullua ja siinä samassa One Direction myös rikko kaikki erilaisia ennätyksiä. Mut sit homma alkoi ehkä vähän hiipua. Tai ainakin hidastua. 2015 vuoden alussa neljännen levyn kiertueen aikana ilmoitettiin, että Zayn Malik jättää bändin. Shokki miljoonille faneille ympäri maailmaa. Zayn ilmoitti eroavansa bändistä henkilökohtaisista syistä ja koska hän halusi viettää tavallista 22-vuotiaan miehen elämää, fair enough, mut sit hän about saman tien meni studioon starttaa solo-uran.
Järkyttyneet Directionerit halusivat heti korostaa, että he haluavat edelleen tukea sekä bändiä että Zayneä. Mutta Zayne itse päätti aika pian viskata ton oman One Direction-historian suunnilleen roskiin. Zayne ensimmäisessä soolohaastiksessa puhui siitä, että miten bändin musa ei sopinut hänen oman tyylin kanssa yksin, että se oli geneeristä, hän ei ollut 100% sen takana, eikä esimerkiksi itse kuuntelisi One Directionin musaa. Mikä on silleen, no, aika nolo movie Zayneiltä. Heti tolleen ensitilassa ensimmäisen mahdollisuuden tullen tolleen kääntää kelkka. Harry Styles kommentoi tätä myöhemmin, että harmi, että Zaynestä bändin musa ei ole ollut tarpeeksi coolia ja että no, jos et sä nauti siitä, mitä teet ja tuntuu, että pitäisi tehdä jotain ihan muuta, niin siitä ehdottomasti myös pitääkin. Zayne on eron jälkeen myös kertonut, että hän oli oikeastaan halunnut lähteä bändistä jo sen ekan vuoden jälkeen, koska ei hän oikeastaan edes ikinä olisi halunnut olla siinä alun perinkään. Bändin menestys kuitenkin jatkui vielä ilman Zayneä. Tuli uusi levy, One Direction voitti samana vuonna myös American Music Awardsilla vuoden artistipalkinnon, mut sit hän ilmoitti jäävänsä tauolle. Silloin kun on just tällainen niin sanotusti rakennettu bändi, niin se on aina riski, kun yksi tämmöisistä fanitetuista jäsenistä, fanitetuista hahmoista lähtee. Ei se Spice Girls esimerkiksi oikein enää toiminut ilman Geriä. Et One Directionilla meni silleen kuitenkin eron jälkeen siinä ihan kivasti. Nyt kaikki bändin jäsenet on siis luonut soolouraa. Zayne on tehnyt omien mieltymysten mukaista, tyylikästä R&B:tä, parilevyllistä ja on ollut paljon esillä musiikin ohella myös esimerkiksi, koska seurustelee maailman tunnetuimpiin malleihin kuuluvan Gigi Hadidin kanssa ja pari muuten odottaa just nyt ensimmäistä lasta. Liam Payne, joka oli hakenut X Factoriin jo aiemmalla kerralla, julkaisi viime vuonna levyn ja on musiikissa tehnyt yhteistyötä kovien nimien niin kuin vaikka Rita Oran ja A Boogie With A Hoodin kanssa. Liam Payne sitten taas seurusteli X Factorissa tuomarina olleen Sherilyn kanssa, joka siis oli nimenomaan tuomarina silloin, kun Liam kisas ja heillä on yhteinen lapsi. Bändin irlantilaisvahvistus. One Directionin tämmöisenä huolettomana, ihanana symppiksenä tunnettu Niall Horan oli ensimmäinen soolosinkun julkaissut One Directionin jäsen, siis Zaynen lähdön jälkeen. Ja nyt Niall on ehtinyt julkaista 2 levyä. Louis Tomlinson starttasi tauon alettua oman levymerkkinsä ja oli viimeinen bändin jäsenistä, joka pisti soololevyn pihalle. Se tuli tämän vuoden alussa. Sen sijaan Louis oli eka bändistä, joka sai lapsen. Louis oli muuten itse X Factorin tuomarina nyt tässä myöhemmin ja oli myös ensimmäinen entinen voittaja, joka on myös voittava mentori. Voisi sanoa, että One Directionin ehkä menestynein tai suosituin jäsen on bändin kuopus Harry Styles. Harry tuntui jo silloin 1D-aikaan olevan tosi monien semmonen ykköslemppari. Ja soolouralla Harry on todistanut olevansa lahjakas ja karismaattinen muusikko. Ja myös ehkä sillään kriitikoiden silmissä Harry on ykkönen. Ja on siis kyllä meikäläisen oma lemppari myös. Mitä sitä kieltämään? Kyllä, Harry on se minun One Direction lemppareni. Onks Harry Styles parempi kuin One Direction? Niinpä. Ehkä. Jos haluaisin jotenkin semi-ällösti net worthy eli varallisuutta tsekkailla, niin Harryn varallisuus myös näistä jäsenistä on suurin. Kriitikoilta hyviä arvioita saaneiden levyjen lisäksi Harry on myös näytellyt palkitussa Dunkirk-leffassa. Ja Harry itse asiassa myös kieltäytyi prinssi Eerikin roolista tulevassa pienessä merenneidossa. Ja Harry myös melkein valittiin Elvis-leffaa näyttelemään Elvistä, mutta hävisi sen roolin Austin Butlerille. Mutta se olisi ollut ihan superhauskaa, koska Elvis on The Beatlesin ohella Harry Stylesin tämmönen iso musiikillinen sankari. Harry oli muuten paitsi se, joka keksi One Direction-nimen, niin myös se, joka ehdotti bändin taukoa. Kaiken kaikkiaan One Directionin jäsenten urat on ollut enemmän tai vähemmän erilaiset ja esimerkiksi tuntuu, että musatyylit poikkeaa monilla toisistaan. Esimerkiksi Zaynen viileä R&B verrattuna Harryn paljon perinteisempää rocksoundia. Mut ei siinä nyt ole mitään kauhean ihmeellistä, koska bändi nimenomaan koottiin kesken sen X Factorin ja se koottiin sooloartisteista, jotka kaikki oli kuitenkin tässä kisassa nimenomaan havittelemassa sitä soolouraa. 5 ehkä aika erilaista aloittelevaa laulajaa vaan heitettiin yksin ja sanottiin, että hei, te nyt tälleen ryhmänä tuutte menestymään. Jes, jes, nyt tähän tästä iso juttu. Zayne esimerkiksi on jälkikäteen viitannut One Directioniin koneena. Mut aika hyvin se kone kuitenkin pelitti. Mut samalla voi hyvin uskoa, että kompromisseja on jouduttu tekemään. Ja nyt sit omilla soolourilla kaikki on varmasti päässyt tekemään just sitä, mitä itse haluu. Mut niin, mitäs se mahdollinen comeback? Siitä on kuitenkin ollut nyt tässä puhetta. One Directionin tauon alkamisesta on nyt kohta mennyt 5 vuotta, mut bändin perustamisesta jo 10, eli tämähän on juhlavuosi. Ja juhlavuoden kunniaksi on tiisailtu jotain spessua.
Tässä jo useamman kuukauden ajan on vihjailtu, että jotain erityistä on luvassa. Ja erityisesti jotenkin Liam Payne on tuntunut olevan tän niin kuin reunion-spesiaalin ja myös One Direction comebackin sanan saattaja. Ja on puhunut siitä, että miten kaikki bändin jäsenet on nyt ollut tässä lähiaikoina enemmän kontakteissa keskenään. Niall Horan sanoi James Cordenin Carpool Karaokeen tämmöisessä valheenpaljastustestissä, että kyllä, One Direction tulee vielä palaamaan yhteen. Louis Tomlinson sanoi alkuvuodesta, että reunion on väistämätön ja myös muisteli bändiä lämmöllä ja että miten hän on ylpeä siitä, että mistä taustasta hän on tullut. Louis muuten myös heitti haastiksessa, että aika epätoivoinen yritys keräillä jotain kuuliuspisteitä, jos jättää bändin ja sitten sen jälkeen jälkikäteen puhuu siitä huonoa sävyä. Niinpä kysymys kuuluukin, että tulisiko Zayn olemaan mukana One Directionin comebackissa vai ei? Tai ylipäänsä 10-vuotisspesiaalissa, mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan. Moni fani fiilisteli ainakin sitä, että somessa näytti, että välit on ainakin jees, kun oltiin seurailtu toisia taas takaisin. Mut en mä tiedä, Zayn kuitenkin tuntuu olevan aika vahvasti silleen irtisanonut itsensä tosta koko bändistä. Mut oishan se upeeta, että kaikki olisi siinä mukana. Silleen jotenkin, that's how it should be. Ja on kiinnostava miettiä, että mitä tää juhlinta sit tulee olemaankaan. Et ehkä uutta musaa, jotain erityisliveä, en mä tiedä. Mitä te haluaisitte nähdä? Hei ja muutenkin nyt One Direction fanit, mä haluan kuulla, että mikä teille bändissä on erityistä. Kommentoi alle. Ja jos löytyy esimerkiksi sitä omaa lempparia, niin kiinnostaa myös tietää, että miksi joku just on sun oma lemppari. Mulle se vaan siis on Harry Styles Harry ja Harryn karisma, Harryn Lizzo-coveri, Harry mekossa, Harryn uusi levy, you name it. Kiitos, että katsoit tämän videon. Mun käyttämät lähteet löytyy tuolta descriptionista. Jatketaan keskustelua kommenteissa ja palaillaan taas ensi videolla. Moikka!